Oi, perkele! Rakastan rahaa, niin tahdon lisää mammaa. Rakastan rahaa, niin tahdon lisää. Vittu! Eikö se mentäis, Roope? Kaljareissu vai? Niin tietysti. Hetkinen vielä. Dan mysti. Minulla on pähkinävoita. Mitä? Astukaa laivaa, herra! Nimeni on Akka. Kukas te olette? Kapteenistuksen palveluksensanne! Missä on se kapteeni? Ei. Joka tavallisesti on tämän laivan kapteeni. Kapteeni. Oli papas! Hän on lomalla, Jaa. Kapteeni Sumusireeni. Haluan tehdä mustaa aukkoa. älkää! Tämä on kuin viime yön painajainen. Lupillujen maassa. Juuri se. Tulkaas nyt. Pojat ja. Ihan kuin kävelisi tissin päällä. Tuntuu yhä kovemmalta. Niin, oikein kakalta. Mikä täällä haisee? Tuoksu on mieto, mutta tuttu. Onko vielä kysyttävää? Joo, näytsyvät syösnäge luokio. Se jullu. Tuntevat meitä jälkeen jääneeksi. Olemme uusille tulokkaille kapteenivelkaa. Viemme teidät selityksen pakeille. Olen kapteeni Pissis. Haluatteko kulmia? Olen viime aikoina törmännyt mielipuolisiin kapteeneihin. Näet sä? Me ollaan kaikki eksytty tänne Leväsaarelle. Leijutaan edes takaisin Permudan kolmiossa. Ei toivoakaan pelastuksesta, mutta silti jaksetaan vielä viitettuilla. Täällä kaikilla on duuni. Tiedän, koska mä annan käskyt. Katsokaa. Lanka. Me syödään paljon levää. Levälettuja, levävanusta ja tietysti kaikkien herkkua, maukasta meripaskaa. Oltais kutsuttu sitä kuumaksi kakaksi, mut se on kylmää. Te tarvitsette uuden johtajan, joka on jämäkkä. Niin kuin me. Otapas nyt iisisti, Fafa. Mä oon tän provinssin ainoa liideri. Niinkö? Joo. Ja sä noudatan mun käskyä niin kuin muutkin. Kapteeni Levä on teidän king. My boy, take him away. Jopa selkää särkee. Tämä on paska paikka. Sen lippait puolee saavansa suosiota merileväruualla ja huonoilla vitseillä. Saatana aion tappaa dok ikisen tältä kurjalta saarelta, eikä mikään pysäytä minua tällä kertaa. Vettelin joutsenta.